Tänään ruvetaan kehittelemään Mexmanin chipotle-kastike ja Mäkelän kulman ravintolan annoksien yhteismakua. Ja katso mitä me tullaan saamaan siitä. Mä osaan muuten vääntää ja kääntää pizzakin. Mä oon ollut joskus pizzamestari. Silloin joskus kun oli vielä pizzataksi aikana. Ruvetaan tekemään chipotle-pizza teille. Täällä Mäkelän kulman ravintolassa. Mexman täällä kehittelemässä Mäkelän kulman ravintolan tiskellä pizza. Punainen sipuli, mitä täällä paikan päällä päivittäin tuoreena leikataan, käytetään täällä. Käytetään myös paikan päällä leikattu tuore